Moi! Nyt mä kuvaan tämmösen tavaroiden esittelyvideon, tai ostosten esittelyvideon, niin kuin mä mainitsin yhdessä videossa, minkä mä tein. Ja, niin. Joo, mä en ihan tarkalleen muista näiden kaikkien tavaroiden hintoja, mutta ne on samasta paikasta, eli Tuurista, tai toisin sanoen Veljekset Keskiseltä. Ja joo, me käytiin siellä, tultiin tänään. Ja nyt mä kuvaan tämän videon. Aloitetaan. Ensiksi on tämmönen, mä teen nyt ekaksi tämän pupujen NS-maratonin. Niin. Ekaksi on tämmönen heinäteline. Tämmönen musta. Jossa on tämmönet koukut. Ja tää taisi olla, olisiko ollut 4 tai 3 euroa, en ole ihan varma. Sitten seuraava. Tää on tämmönen mineraalikivi, niin kuin varmaan monet tietää, jotka omistaa kanin. Tässä on tämmöistä nauhaa. Tuommoista. Siihen zoomaa. Ja sitten on tämmönen puinen tää. Ja tuolla mun veljet rakentaa sitten leikoilla, niin kuluu tuommoista. Joo. Niin tää on tämmönen. Ja tän saa sitten tästä. Ei kun ei saakaan. Tämmönen. Joo. Sitten seuraava. Tää on tämmönen 25 millin tämmönen musta juomapullo. Trixien juomapullo. Ja tuo on Trixien tuo heinätelinekki. Niin. Joo. Tässä on tämmönen musta. Tää. Ja sitten siellä on tuo pampula. Tuo. Ja sitten kun se on tämmönen pieni reikä. Tämmönen. Joo. Tämmönen Trixien. Ja hyvä juomapullo. Ja sitten on tää, millä pidetään sitä paikallaan. Tai silleen. En mä tiedä. Mutta semmonen jutska kuitenkin siihen. Joo. Sitten seuraava. Niin. Nää on tämmösiä naminoppeja. Ja tämmösiä näitten nimi taisi olla mikä se nyt oli? Nää oli jotain herkkutippoja tai semmosia. Ja mä oon vähän aukassut näitä jo. Siellä. Niin nää oli yhdessä kiinni toisissaan. Ja nää on nää pienimmät. Ja nää oli jotain villimarjoja. Nää on tämmösiä pieniä nappeja. Sitten on tämmösiä oransseja. Nää oli jotain porkkanaa. Nää on tämmösiä. Sitten on tämmösiä vihreitä, jotka oli jotain nappeja tai semmosia. Ja nää on tämmösiä. No. Tämmösiä. Ja. No. Noin. Ja sitten on vielä tämmösiä keltaisia. Nää on jotain hunajamaitoherkkuja. Tämmösiä. Nää oli isoimmat. Ja nää oli siis tämmöset. Ja sitten vielä yksi. Tää on näistä ehkä tää paras ostos. Eli tämmönen Trixien vihreä vessalaatikko. Ja tää on siis 45 kertaa 21. Joo, senttimetriä siis. Ja tää oli jotain 6 euroa. Tämmönen superhyvä vessalaatikko. Tää on se isompi. Semmonen. Täällä on nää koukut täällä takana. Ja sitten on tämmönen nauha.
Ja tässä oli tää pupuosio niin kun. Ja sitten otetaan nuo seuraavat tavarat, jotka ei ole pupuille. No niin, mennään sinne muihin tavaroihin. No niin, tässä on eka tavara, eli avaimenperiä, tämmösiä, jossa on tämmöisiä nimilappuja, nämä on keppihevosille. Tossa on punainen, sitten on keltainen, sininen ja vihreä. Tämmösiä. Ja sitten seuraava. Tää on tämmönen 10-sävyinen Lumene Classic meikkivoide. Ja tää taisi olla jotain 2 tai 3 euroa ehkä. Ja tämmönen. Sitten seuraava. Tää on tämmönen pikalukko. Tämmönen pronssivärinen 15 mm. Ja tää maksoi 1,90 €. Tää on keppihevosille johonkin riimunnaruun. Ja katsotaan mitä seuraavaksi. Tämmöset yksi parhaista ostoksista kans. Tää on tämmönen näytönäpäytystikku. Tän saa tonne kuulokkeen reikään kiinni. Ja sitten tällä voi näpäyttää näyttöä. Ja sitten tää on tämmönen söpöpunainen. Ja sitten on tämmönen joku koira, jonka voi laittaa tälleen kiinni johonkin ikkunaan tai puhelimeen. Nyt tällä kertaa. Niin. Nämä on tämmöiset. Ja nämä maksoi 2 euroa. Sitten katsotaan vielä viimeinen. Tämä on kans yksi parhaista ostoksista. Tämä on SSOn tämmöiset kynät. Tuossa on Starshine. Sitten on nämä muut hepat tuolla. Ja sitten on Star Stable. Sitten on tämmönen vihko täällä takana. Sitten on tämmönen kumi. Ja sitten on tommonen terotin. Siis tää on tämmönen. Ja mä en ihan varma paljon tää maksoi. Tää taisi olla jotain 5 euroa. Ja siis tässä on nämä kaikki mitä mä ostin. Ja kommentoikaa mitä tykkäsitte. Kommentoikaa alas, tykätkää. Muistakaa tilata. Joo. Eli tässä oli tää video. Seuraava on tallin esittelyä. Moikka!